Jau! Mä oon täällä takas. Joo, se on Lil Dopamiini ja mä pukeudun ku joku lesbo. Todistamassa ettei täällä pelleilyllä lähde mikään lento. Viestymisen viesti, sun pitäis aloittaa koulunkäynti. Kognitiivinen dissonanssi laimin lyödä täysin. Katon viisiks kun sä näytät ihan homolt. Ei osaa se olla täs kemispomo. Se on pientä dopamiinia, rakastan piilon vittuilu. Idiotismi laumalle vaan ivallista virnuilua. En pysty enää ottaa räppi tosissaan. Siitä on jo vuosi kun repasin kova korilla. Brainstormin jälkeen mun pääni on kova ku graniitti. Tiedän mitä kauempana on paskasta sen parempi. Pitkästä aikaa tunnen tekeväni jotain mistä mä hyödyn. Luonut vuosi päästä kestävä kaavat, mut moni on jo lyöty. Mä oon vahvasti mun sanojeni takana. Todistan aidon räpi kun puhun suoraan omasta takaa vaan. Mikä noit ihmisiä vaivaa? Aloitetaan sit, vaikka masennuksen syvä jäästä. Vodaamalla internetin huomio huuria kova päähän. Ja niiden aivot pehmenee vielä entisestä. Hiukan pehmeä touhu kun kattoo täijän paskoi meinikejä. Tän vuoden motto on boikotoida junte. Jos sua ei kiinnosta voit mennä polttaa vaan sun blunte. Terveisin ex minä trapil 5 vuoden taustalla. Nyt näytän lasten tarhana siks tää ura alkoi hävettää. Tän höskänkaan ei voi tuntea ainutlaatuisuutta. Mä pidän itseni miehenä ja haen fiilistä muot. Mä tuun tekee jotain niin näkyvää mitä ette tuu ymmärtävä. Ehkä kymmenkunta hiivas ja muutos sanos tymmällä. Joka päivä ulos saatio prosti enemmän tätä minä. Viimeiseen asti mun sanani ja nokkani aina pidä. Jatketaan niin kauan että teillä tulee kolikki. Sanotetuksi älykö räppi ei oo poliittista. Joo, mä oon alkanut miettiä mitä räppikulttuuri on ollut oikeastaan aina. Ei vaan innospaa. Vitu junttii porukkaa haippaa tätä enkä oo kehannut frontata enää selkään. Se on yksi syy miksi on ollut pois.